kamerasta. Otetaan meidän pelaajia. Valmentajat tulee vielä perässä. Okei. Joo, mä otan pelaajat tästä. Mut pelaajat mun puolesta voi pois. Kiitos. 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 Kaikkeni annoin. Hyvä. Sitten vielä molempien valmentajien kommentit. Aloitetaan ensin vierasjoukkojen valmentajasta. Kommentit pelistä. Se tuli jo tuossa saada todettua, että kovaa taistelua, ei niin hirveän nättiä, että uusi pelaaja joukkueessa. Oltiin monesti aika sekaisin hyökkäyspäässä ja myös puolustuspäässä oli paljon niin sovellettuja tilanteita, mutta et siitä pitää olla ylpeä, miten hienosti taisteltiin niin kuin sarjan selkeätä johtajaa vastaan, mutta kyllä jäi tosi paljon parannettavaa. Mitä sanoit, en ole katsonut edellisten pelejä noita prosentteja tai heittoja, mutta tänään teillä oli 33 kolmos yritystä ja nyt 7 kuitenkin sisään. Onko teillä tapana heittää paljon tai onko tämä nyt vaan vähän muotoutunut tämä pelistä mukaan uusia pelaajia tullut ja myös noita loukkaantumisia? Vai mitä mieltä, onko tämä pelisuunnitelmaan kuuluu tämä useampi kolmos yritys? No se, siis kyllähän tämä peli on edelleenkin suhteessa siihen vastustajaan, että varmaan jotain 3 pisteen heitto olisi tänään vielä voinut kääntää niin kuin ajoksi ja yrittää voittaa tilanteita ja päästä sitä kautta vapaan heitto viivalle, mutta toisaalta tossa niin kuin näin tyypillisessä pelissä musta tuntuu, että meillä oli kyllä voittoheitot ilmassa niin kuin varsinaisen pelien viimeinen heitto, niin meille voittoheitto ja lisäksi jatkoajalla saatiin ihan hyvin vastapalloon kolmosia, ettei sillä viisikolla niin kuin hirveän erinäköistä peliä näillä harjoittelukerroilla pysty pelaamaan. Että pitää katsoa video, että sitten näkyy. Sitten kotijoukkojen valmentaja Miikka Somari, kommentit pelistä. Oli kyllä hieno voitto meiltä, kun se tuli pitkän kaavan kautta. Ja nyt en puhu ollenkaan pelkästään sitä, että on jatkoajan 5 ylimääräistä minuuttia, vaan niin toi meidän vierasjoukkue pisti meidät hirvittävän ahtaalle tänään. Jos hyvinkin erilaiset joukkueet materiaaleiltaan kohtas tänään, niin mun mielestä United onnistui ehkä jopa paremmin käyttämään omia vahvuuksiaan ja sitten taas hyökkää meidän heikkouksiin. Niin pelaajamateriaalin kuin taktisten valintojen suhteen. Ja niin mehän oltiin onnekkaita, että me voitettiin tänään. Ei onnekkaita niin, että toi meidän joukkue on henkisesti erittäin vahva. Ja me ollaan käännetty noita tiukkoja pelejä tällä kaudella kerta toisensa jälkeen, kun tahtotila on valtava ja itseluottamus on kova. Niin kyllä me niin kuin tehtiin töitä ja sillä tavalla ansaittiin voitto. Mutta se, että onnekkaita siinä mielessä, että Espoo olisi ihan hyvin voinut laittaa juuri ne voittoheitot sisään, mistä toi Kimmo, coach Kujan sivu tuossa mainitsi. Parhaan kuvan ehkä tuosta niin Espoon hyvyydestä meidän puolustus vastaan tänään antaa toi 2 pisteen heittoprosentti. Et vaatimaton 63 oli espoolaisten 2 pisteen heittoprosentti. Ja se on kaikki joukkoita vastaan hirveän iso ja meitä vastaan ihan valtava. Eikä kysymys ollut siitä, että me oltaisiin oltu nyt jotenkin erityisen surkeita tänään. Joo, parantamisen varaa jäi, mutta he käytti kaiken sen, mitä me annettiin, niin hyväksi. Eniten tässä ehkä jäi oppimista mulle valmentajana, että minkälaisia taktiikoita hyviä joukkoita vastaan voi käyttää, minkälaisia ei voi käyttää. Ja niin sanotusti piirustuspöydän ääreenhän tässä pitää mennä ja saada tuo meidän puolustuspää kuntoon sitten, ennen kuin alkaa ne kauden tärkeimmät. Mutta arvostan tosi korkealle tämän voiton, koska se ei tullut helpolla, se tuli erinomaista joukkuetta vastaan. Ja vaati aika paljon meiltä tänään. Tuossa mainitsit noi, että heikkouksia käytti hyvin Espoo tänään hyödyksi useampaan otteeseen. Mitä nämä heikkoudet sitten niin sun mielestä oli, jos näitä oli useampia kenties? Mitä lähtee niin sanottu petraamaan nyt sitten tulevaisuudessa? Tämä korikset menee aina sillä, että
perinteinen kaava menee suunnilleen niin, että jos saat merkittävästi isompi, niin yleensä saat sit myös vähän niin merkittävästi hitaampi. Ja tota, niin siitä voi nyt jokainen vetää johtopäätöksiä, että kumpia me tänään oltiin. Meihdistöllä valmentajalle kysyttävä. Ei tää ole. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. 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 Kiitos.